Vaikka tekijä- ja kirjoitusajankohta eivät ole selviä, Kiinassa on periytynyt 36 voittoon tähtäävää strategiaa. Nämä strategiat koostuvat 6 luokasta, joissa kussakin on 6 kohtaa, ja niiden viisautta arvostetaan käytännöllisenä oivalluksena nykypäivän liiketoimintaympäristössä ja kilpailuyhteiskunnassa. Petä taivasta ja ylitä meri. Tylsytä heidän valppautensa tavallisilla toimilla. Hetki iskeä heikkouteen tulee odottamatta. 2. Piiritä vei pelastaksesi Jaon. Älä hyökkää vihollisen tukikohtaan, vaan sen liittolaisiin. Rintamahyökkäyksen sijaan iske heikkouksiin. Jos horjutat ympäristöä, myös keskus romahtaa. Tapa lainatulla veitsellä. Älä toimi suoraan, vaan käytä muita. Vihollinen voidaan eliminoida toisen vihollisen kautta. 4. Odota levänneenä väsynyttä vihollista. Yllätä väsynyt vihollinen. Säästä omat voimasi ja tähtää uupuneeseen viholliseen. Se, jolla on malttia, voittaa lopulta. 5. Ryöstä palava talo. Lisää tulta kaaokseen. Lisää kekäleitä kaoottiseen tilanteeseen. Sekaannuksesta tulee voimakas ase. 6. Metelöi idässä, iske lännessä. Käännä huomio harhaan johtavalla tiedolla. Todellinen aie on piilotettava viimeiseen asti. 7. Luo jotain tyhjästä. Saa olematon näyttämään olemassa olevalta. Myös harhakuva voi olla strategia. 8. Teeskentele vetäytymistä, hyökkää salaa. Teeskentele vetäytymistä ja tee yllätyshyökkäys. Vihollinen on helppo pettää ulkonäöllä. 9. Katso tulta joen toiselta puolelta. Älä sekaannu taisteluun, vaan katso. Vihollisen uupumus on sinun etusi. 10. Piilota veitsi hymyn taakse. Hymyile ulospäin, mutta pidä veistä sisälläsi. Terävyyden on piilouduttava ystävällisyyden taakse. Yhrää luumupuu pelastakseksi persikkapuun. Vältä suuri menetys pienellä uhrauksella. Strateginen myönnytys on tehokas. 12. Ota lammas mukaasi ohi mennen, kun tilaisuus tulee, tartu siihen luontevasti. Vaikka se näyttäisi pieneltä, se mikä on saatavissa on otettava. 13. Iske ruohikkoon säikyttääksesi käärmeen. Tutki vihollisen reaktiota etukäteen. Tiedustelu on hyökkäyksen alku. 14. Lainaa ruumis herättääksesi sielun henkiin, hyödynnä hylättyä uudelleen. Jopa vanhat taktiikat voivat olla hyödyllisiä toisinaan. 15. Houkuttele tiikeri pois vuorilta. Vedä vihollinen pois tutulta maaperältään. He heikkenevät poistuessaan tukikohdastaan. 16. Jos haluat napata, päästä ensin irti, anna sen paeta ja nappaa se sitten uudelleen. Houkuttelu on vangitsemisen alku. 17. Heitä tiili saadaksesi jaden. Käytä pientä syöttinä saadaksesi ison kalan. Ilman investointia ei ole tuottoa. Tapataksesi rosvot, nappaa ensin heidän kuninkaansa. Jos voitat johtajan, myös armeija horjuu. Hyökkää keskustaan. 19. Poista polttopuut padan alta. On tehokkaampaa katkaista ydinvoima kuin hyökätä ulkokuorta vastaan. 20. Samea vesi kalastaaksesi. Kaos on mahdollisuuksien kenttä. Hyödy sekaannuksesta. Karista laulukaskaan kuori. Pakene jättäen jälkeesi vain harhakuvan. Petos on eloon jäämiskeino. 22. Sulje ovi napataksesi valkaan. Sulje pakoreitti ja aja heidät nurkkaan. Pakotie on poistettava. 23. Ystävysty kaukaisen kanssa ja hyökkää lähellä olevaa vastaan. Diplomatia kaukana, hyökkäys lähellä. Järjestys on tärkeä strategiassa. 24. Lainaa tie iskeäksesi toista.
Käytä muiden resursseja oikeutetun syyn varjolla. 25. Varasta palkit ja vaihda pilarit. Vaihda salaa tärkeä rakenne ilman, että vastustaja huomaa. 26. Osoita mulberipuuta ja kiroile akaasiaa. Puhu epäsuorasti. Epäsuora kritiikki on voimakkaampaa. 27. Teeskentele sairasta, teeskentele olevasi heikko, jotta he laskevat vartiointinsa. Todellista voimaa ei paljasteta. 28. Poista tikkaat katolle noustuasi. Nosta heidät ylös ja poista sitten heidän pakoreittinsä. Täydellinen vangitseminen on tärkeää. 29. Koristele puu kukilla. Saa ulkokuori näyttämään loistelijalta, mutta ilman sisältöä. Jopa merkityksettömiä resursseja voidaan käyttää petostrategiassa. 30. Tee vieraasta isäntä. Aluksi teeskentele seuraavasi, sitten ota vähitellen ohjat käsiisi. Kaunotarten ansa. Käytä kaunotarta. Viettelys horjuttaa järkeä. Tunteet ovat strategian väline. 32. Tyhjän linnoituksen strategia. Aiheuta sekaannusta näyttämällä tyhjä linna. Uhkaa bluffaamalla. Vaikka se olisi tyhjä, arvokkuus on säilytettävä. 33. Vastavakoilun strategia. Käännä vihollisen vakoja heitä vastaan. Tee vihollisen vakoojasta liittovaisesi. Psykologinen sodankäynti on informaatiosodankäynnin ydin. 34. Itseään vahingoittamisen strategia. Vahingoita itseäsi voittaaksesi luottamuksen. Itseään vahingoittaminen on äärimmäisin naamio. Kipu luo luottamusta. 30. pää. Ketjuttamisen strategia. Yhdistä heidät toisiinsa, jotta he romahtavat yhdessä. Yhdistä heidän heikkoutensa. Jos yksi kaatuu, kaikki kaatuvat. 36. Pakeneminen on paras strategia. Vetäytyminen ei ole pelkuruutta. On selvittävä, jotta uusi tilaisuus tulee. Vaikka kaikki nämä strategiat luotiin sodan taustaa vasten, ne sisältävät viisautta, jota voidaan soveltaa laajasti kilpailuun, neuvotteluihin, johtamiseen ja ihmissuhteisiin nykyyhteiskunnassa.